Suhtaudumme käyttöoikeusasioihin vakavasti. Käyttäjät, joilla on käyttäjähallitsijan rooli tai tilitoimiston pääkäyttäjän rooli, voivat muokata muiden yrityksen käyttäjien käyttöoikeuksia. Yritys itse vastaa käyttöoikeuksien oikeellisuudesta ja hallinnasta. Käyttäjäoikeuksien hallinta tapahtuu yrityskohtaisesti, eli kulloinkin hallinnoitavana olevan yrityksen alta hallitaan niitä käyttäjiä, jotka ovat kyseisen yrityksen palveluksessa. Hallinnoitavaa yritystä koskien samasta paikasta voidaan myös hallita sellaisien yrityksen ulkopuolisten käyttäjien oikeuksia, joille on annettu käyttöoikeudet kyseessä olevaan yritykseen. Tämä yleensä koskee esimerkiksi kirjanpitäjää tai tilintarkastajaa. Uuden käyttäjän perustaminen yritykseen tapahtuu kohdasta yritysvalikko, käyttäjät ja roolit. Tässä valikossa näet aktiivisen yrityksen käyttäjät ja heidän käyttöoikeudet. Käyttäjän lisääminen aloitetaan valikolla lisää uusi käyttäjä tai lisää yrityksen ulkopuoliselle henkilölle käyttöoikeus. Syötä ensimmäiseksi uuden käyttäjän henkilötunnus. Mikäli henkilötunnus ei mene tarkistuksesta läpi, näkyy rivin perässä punainen rasti. Tarkista tällöin henkilötunnuksen oikeellisuus. Määrittele käyttäjälle profiili ja aseta kirjanpitäjän rooli, mikäli tarpeellista. Syötä lisäksi muut pakolliset tiedot. Käydään seuraavaksi läpi, miten käyttäjä voidaan poistaa NetVisor-yrityksestä. Vain käyttäjät, joilla on käyttäjähallitsija tai tilitoimiston pääkäyttäjän rooli, voivat poistaa käyttäjien käyttöoikeuksia. Mikäli halutaan poistaa käyttäjän käyttöoikeudet vain yhdestä yrityksestä, tehdään seuraavasti. Yritysvalikko, käyttäjät ja roolit, likataan halutun käyttäjän nimeä ja valitaan käyttäjän muut käyttöoikeudet. Avautuvalta sivulta painetaan Poista-sarakkeen linkkiä poistettavan yrityksen rivillä. Mikäli käyttäjällä on käyttöoikeuksia useisiin yrityksiin ja myös poistoa tekevällä käyttäjähallitsijalla on näihin samoihin yrityksiin oikeudet, voidaan tässä näkymässä poistaa oikeudet joko kaikista tai vain osasta yrityksistä klikkaamalla Poista-sarakkeen linkkiä haluttujen yrityksien kohdalla. Sivulla olevassa esimerkissä käyttäjän perusyritys on Test Olivian koulutus Oy. Mikäli käyttäjältä poistetaan oikeus hänen perusyrityksensä, ei hän pääse kirjautumaan mihinkään muuhunkaan yritykseen, vaikka hänellä niihin olisi oikeuksia. Perusyritys on se yritys, mihin käyttäjällä on alun perin perustettu. Käyttäjän perusyrityksenä on aktiivinen yritys, mikäli yrityksen oma käyttäjäsarakkeessa lukee kyllä. Jos käyttäjällä on jo ennestään tunnukset johonkin muuhun yritykseen, tulee hänen osaltaan sarakkeeseen ei. Käyttäjien perusyrityksen näkee käyttäjät ja roolit listauksen perusyrityssarakkeesta. Perusyritys voidaan tarvittaessa muuttaa NetVisor-asiakaspalvelun toimesta. Muutospyynnön voi tehdä uuden perusyrityksen käyttäjähallitsijatason käyttäjä.